Angela kullattene. Sinä, sinun ei tänä synni vielä kuulisena, sä tassit väkaa kuskille. Musiikka kooli voi laulu koori voi koffi koori. Sissä saataka sai saanut. Sinus polevat annet. On kyllä. Sä olet väga erillinen, mä näen. Tee paar videot YouTube ja olet kuulus. Jaa. Tää on synnipäiv, se ei ole puhuspäiv, sä oot osu vanhemmaks. Äkä seksi, maks. Tää on kinki, pok. Laualu, tort, kurkonjalu, no sõbrad, kallid, tulge halli, teeme ühe grupi kallis sünnipäev, sest Angel on sünnipäev ja sa oledki staar. Palju õnne, kullakene, palju õnne, kullakene.